No niin, se on taas manki ulkoilutuksen aika. Kävästä vähän tuolla mettissä pärjäämässä. Jos ajas tuonne Siikajoen varttiin tuolta mettiä pitkin. Katso sitten, että mitä kautta takaa sitten tuleeko maanteita pitkin vai mettiä pitkin. Semmoinen. Tämmöselle pikkurenkaiselle vehkeelle, että on vähän rajua tämä meno. Pikkusen hakkaa käsiin. Ei saatana, oi. Tämä taitettu metsään. Rossillehan tommos omia, mutta ei oo rossia, niin ajetaan tältä. Tämä rossi on niin hyvä, että ei oo niin hyvä. En muista, että tämä näin patiikko tää on.
hankeen rotti joskus on kyllä mydillä. Tämäkö pehemyttä. Olisikohan tuolla hilloja? Tuossa on yksi raaka vielä. Varmasti maastopyörälläkin mukava veivata. Olisiko tarkoitus hommata jonkunnäköinen maasturi, että tai pikkasen sitä pettiä kavennettu. Tuntuu, että sitä ei hautana muuta kuin pasliin vaan. Samalla mittoilta, minkä mittainen lenkki tämä on. Ja juuria väliin. Mäkin lopasti kyllä. Ei ole ainakin sitä voi. Ai. Kun ajattelin, että on vähän kovempaa maata, niin tulee tämmönen joku saatana hietikko tai hirviä juuri tai joku muu vittu saatana tai hiivakko löytyy.
Huhhuh. Tästä en kyllä tullut, mutta käypä tämä nyt menee takaisin tuonne. Tuossa kisommat tiet. Heppo. Voi vittu. Täältä näkyy alusta tulee. Nyt on nui hevevetistä. Enpä tiennytkään, että niitä on tuollakin niinku tuolla. Tuolla ihan hevevetissä. Ei se hahmottaa yhtä, että paljonko tulee kilometrejä. Siinä on kyllä. Mitähän vittu ihan paskaa. Pitää varua huomalla, että tuo vaan lunta ja jäätä. Katson kartta, että mitä se on se pää pois. Ei mitään. Kiitti jos katsoit tänne asti ja palataan seuraavassa. Se on moro.